Janne, me ollaan kerrottu tää 1000 kertaa. Mun luokse. Me tehtiin sitä yöllä. Ja me tehtiin sitä yöllä silleen, että pyöräiltiin todella monta. Ja me käytettiin sitä jotain tehosekoitinta siellä ulkona. Me ollaan kerrottu tää niin monta kertaa. Okei, me kerrottu tätä. Mä voin uskoa, että sä olit taas kertomassa sen. Ei mulla kerrottu sitä koskaan. Viime keväänä me nauhoitettiin semmonen jakso, missä me kerrottiin juuri sen kyseisen hetken suosikkeja. Periaatteessa oli, tiedätkö, varmaan vähän niin kuin semmoinen kevään suosikit, mutta tällä sä voisit, tiedättekö, tehdä tyylin joka viikko uudestaan, niin katsoa, että mitkä ne suosikit on juuri sillä kyseisellä viikolla. Mm. Ja te rakkaat olkkarilaiset tykkäsitte todella paljon siitä jaksosta, ja meillä jäi vaikka kuinka paljon eri kategorioita vielä kertomatta. Mm. Niin kuin vaikka viime viikon jaksosta voitte muistaa, niin me tykätään lörpätellä. Ja tällä kertaa me ollaan uusien suosikkien parissa täällä. Ehkä ne on tällä kertaa vähän syksyisempiä, we will see. Me ei tiedetä, että mitä me kumpikin ollaan näihin vastattu, joten tästä tulee aina yhtä mielenkiintoista. Ja joo, tässä on tosi monta kategoriaa. Te voitte samalla, kun te kuuntelette, niin kanssa tiettikö silleen pohdiskella, että mitkäköhän on teidän suosikit. Ja jos te haluatte, niin te voitte tehdä oman listan Olohuone by Janne Valtteri -kanavan YouTube-videon kommenteihin, jos te katsotte tätä jaksoa videomuodossa, esimerkiksi vaikka Spotifyn sijaan, koska tämäkin jakso on siis, niin kuin, mitä mä selitän sen videon? Videotaltioitu. Kyllä, me niin kuin olemme oikeasti tällä puhumassa. Tässä ei ole nyt meidän hienoa animoitua taustaa, vaan jos te haluatte, te voitte ottaa meidät teidän olohuoneeseen hengaamaan ihan niin kuin ilmielävinä ihmisinä. Juuri näin. Mm. Se on vähän niin kuin tämän syksyn teema, videojakso. Syksy on täällä, ja se tarkoittaa myös, että miljoona erilaista uutta sarjaa on alkanut. Siis musta tuntuu, siis mulla on jotenkin mennyt Netflixin ilmoitukset päälle. Oikeesti? Joo, koska siis mä en muutenkaan niinku ymmärrä, mitä mun puhelin tekee, koska se on jotenkin itsestään vaan pistänyt ilmoitukset takaisin päälle monesta eri sovelluksesta, kuten esimerkiksi kuntoilusovelluksesta, tai sitten jostain iPhonein terveyssovelluksesta, mikä siinä on valmiina. Ja sitten se koko ajan niin kuin laittaa mulle jotain kommenttia silleen, että vielä näin monta kaloria, tai että mahtavaa, olet liikkunut oletettua enemmän. Se kuulostaa tietysti semmoiselta vähän vittuilulta. Että olet liikkunut oletettua enemmän. Etenkin kun se laittoi sen silloin, kun me mentiin käymään aamulla, koska siis mulla ei ole puhelinta usein, kun mä menen koiren kanssa lenkille, niin mulla ei usein ole silloin puhelinta mukana, niin sit se niin kun ihmetteli sitä, kun se oli sunnuntai ja me mentiin 9 aamulla aamupalaa syömään. Se oli 10 aamulla. Oliko se 10? Se oli 10. No joka tapauksessa 10 aamulla mentiin syömään hotelliaamupalaa tuohon melko viereen. Niin täällä Katajan nokalla on semmoinen hotelli kuin Hotelli Katajanokka, joka on siis tehty entisen vankilan tilalle. Mm. Vähän niin kuin Turussakin on se, mikä sen nimi on, Kakola. Niin täällä on samanlainen. Mm. Niin se on täällä niin kuin samalla saarella, missä mekin asutaan. Kyllä, niin mentiin sinne aamupalalle. Ja sitten kun me oltiin kävelemässä sieltä takaisin, niin sitten se sovellus ilmoitti silleen, olet liikkunut oletettua enemmän. Mua naurattaa silleen tyyliin melkein kadun toiselle puolelle aamupalalle. Mä en niin kuin kestä tota, että se ilmoittaa jostain kalorimääristä. Silleen, ei. Ei liikuta kaloreiden vuoksi, kiitos. Jep, mutta se on jotenkin mennyt itsestään päälle. Ja Netflix sen mukana. Kyllä, Netflix myös. Se koko ajan ilmoittaa silleen, että uusi sarja. Ja mä oon silleen, että ei mulla aika katsella mitään sarjaa, mutta täytyy tehdä töitä. No, mitä sarjoja sinne on tullut? No, onko se tullut mitään hyvää nyt, kun sä alustat tätä tällä lailla? No, on itse asiassa meidän ensimmäinen kategoria on sarja, ja mun suosikki sarja on ollut viime aikoina Heartstopper. Kaikki kehuu sitä. Kyllä. Ja tää oli onko nyt 2 kautta? Joo, tää oli mun mielestä nyt 2. kausi. Eli joo, se siis sijoittuu tällaiseen, onko se nyt lukioikäisiä? Lukiomaailmaan. No, on aina lukioikäisiä. Kyllä, lukiomaailmaan. Me ollaan dinosauruksia. Ja sitten siinä on siis tällainen, outo sanoa miespari, ne on poikia. Mm, poikapari. Poikapari, ja sitten siinä on niin kuin paljon kaikkea silleen draamaa, kun sitten ne ihastuu toisiinsa, ja sitten se toinen on kaapissa, ja siitä on niin kuin paljon draamaa. 2 kautta. Kun sit on vaan 2 kautta, niin toi tuntuu siltä, että mä voisin vielä kans katsoa sen, niin, koska oikeesti mä oon kuullut pelkkiä kehuja Heartstoppersista. Siis kyllä, ja sen kattoo ihan siis silleen niin kuin 2 päivässä kattoo sen kauden. Niin, koska ne on, siis oikeesti voidaanko puhua siitä, että kaikki sarjat on nykyään niin kuin 8 jaksoa.
Mians. Ja sitten ne jaksot kestää joku 20 minuuttia. Ja mietin, että ennen ne jaksot oli tyylin tunnin mittaisia, ja sitten niitä tuli joku 24. Nimimerkillä mä oon sanonut mun kevään suosikkisarjaksi Pretty Liars, ja juuri ennen kuin me ruvettiin nauhoittaa tätä jaksoa, niin me katsottiin Pretty Liarsia, koska siinä on niin monta kautta, ja niin helvetin monta jaksoa per kausi. Olisipa tota yhtä paljon, koska toi on todella jotenkin tietenkin semmoinen koukuttava sarja. Varmaan sen takia, jos siinä silleen tapahtuu koko ajan tosi paljon. Ja sitten muutenkin silleen, se on semmoinen hyvän mielen sarja. Se on silleen kuitenkin siinä aika... Siinä on liian paha draama. Joo, se on kuitenkin silleen aika semmoista kevyttä katsottavaa. Ja sitten se, mikä siinä on hauskaa, mikä on sitten myös itse asiassa mun seuraavan kategorian suosikissa vähän sama homma, niin jossa on kans siis miespari. Se, että koska silloin, kun mä olen ollut lukioikäinen, niin eihän silloin ole ollut mitään, tiedätkö, tai siis tosi vähän mitään tommosia sarjoja. Silloin on ollut kirjaimellisesti Pretty Liarsin Emily. Niin. Ja that's it. Ja joku Gossip Girlin, mikä se nimi on, Erik. Niin. Siis tiedätkö, todella vähän mitään representaatiota. Jep. Ja sit se, että vielä tolleen päärooleissa. Niin. Nimenomaan. Ja että se sarja silleen keskittyisi varsinaisesti siihen, niin ei oikein ollut tollaista. Ja sitten se, että silloin on täytynyt, tai tavallaan, että aiemmin on aina täytynyt silleen, tietyllä tavalla, tiedätkö, silleen yrittää samaistua sit sellaisiin rakkaustarinoihin, mitkä on miehen ja naisen välillä. Vaikka eihän niihin voi täysin samaista, koska siitä jää puuttumaan paljon semmoisia asioita, mitä esimerkiksi tuossa Heartstopperissa on, että silleen, että ne ihastuu toisinsa, sitten se toinen onkin vielä kaapissa, ja tietysti sitten kun ne päättää, että okei, me aletaan seurustelemaan, niin siinä ei ole pelkästään se silleen, okei, no miten me kerrotaan niin kuin kaikille, että me seurustellaan, ja tavallaan, että se on tosi semmoinen, että siinä on vähän niin kuin erilaisia tunteita pinnassa, kuin sitten silleen, että on mies ja nainen, koska sitten siinä, että se ei ole pelkästään silleen, että vau, kaikki on niin ihanaa ja upeata, ja niin me kerrotaan tästä kaikille, vaan sitten siinä on myös se puoli, että sitten täytyy miettiä silleen, että okei, keille mä voin kertoa, keille mä haluan kertoa, ja millä tavalla mä haluan kertoa, ja haluanko mä kertoa vielä, haluanko mä tulla kaapista nyt tässä samalla sitten ulos vai en, ja kaikkea tällaista, ja miten se sitten vaikuttaa niin kun myös siihen toiseen, vaikka se toinen olisi tullut niin kun kaapista ulos. Mä vihanan kaapista ulos termiä, mutta siis kuitenkin silleen, että on tullut kaapista ulos, niin se, että se toinen ei ole tullut, niin totta kai se vaikuttaa myös siihen, ja minkälaisia tunteita se käy läpi, niin tavallaan tunnistaa ne tunteet siitä silleen, että hei, noi on niitä tunteita, mitä itsekin on käynyt läpi, mutta silleen, että on kiva nähdä niitä tolleen sarjoissa ja elokuvissa. Ja kiva, että vaikka nuoret voi nähdä, niin, koska se voi helpottaa sitä niin kuin omaa henkilökohtaista kokemusta niin paljon, etenkin silloin nuorempana, koska silloin, kun just me ollaan oltu teini-ikäisiä, saati sit vielä paljon sitä ennen, niin just se representaatio on ollut niin pientä, että on ollut tosi, tosi yksin vuosia niin kuin niiden tunteiden ja niiden asioiden kanssa, niin, mikä voi olla tosi vaikeeta. Niin nyt mun mielestä on ihanaa, että me ollaan, tai tavallaan on kiva katsoa silleen taaksepäin, miten paljon kuitenkin verrattain lyhyessä ajassa, niin kuin 10 vuodessa ollaan menty eteenpäin. Niin, tai silleen se, että kun mä olen tiennyt jo kakkosluokkalaisesta asti, että mä en ole hetero, niin sit silloin oli 2002, että sit on niinku 20 mitä vuotta, Älä. Tuntuu vanhalta, niin, mutta silleen, että kuinka iso muutos niinku siitä on tapahtunut, koska silloin mä muistan, että mulla oli, tai mä taisin ehkä olla silloin, olisinkohan mä ollut 5:llä, niin mulla oli telkkari mun huoneessa, ja sit mä muistan, kun siellä alkoi sillä silmällä, ja sit mä olin vaan silleen, tai se oli tosi outoa silleen, että ja sitten kun se alkoi siinä telkkarissa, niin mä olin vaan silleen, että okei, no mä en tietoisesti katsonut sitä ohjelmaa, mutta mä en myöskään niin tietoisesti tietysti silleen vaihtanut kanavaa pois, ja mä olin vaan silleen, että onpas mielenkiintoista, tai silleen. Sitten myös samaan aikaan niin kuin se tuntuu, mä muistan silloin, että mulla oli semmoinen olo silleen, että okei, noin niin kuin on kiinnostunut miehistä, että eikö se ole silleen rikollista, mikä on hullua. Niin, mä muistan sen, että mä mietin silloin silleen, että onko toi niin kuin laillista, koska oli tietenkin niin nuori silloin. Ja mä muistan, koska se ei, tai tavallaan nykyään mun mielestä on ihan mahtavaa, että jo ihan siis pienille lapsille tietenkin opetetaan erilaisista seksuaalissuuntautumista, koska se on maailman normaalinen asia. Mä muistan itse, että mä oon ollut 1:llä tai 2:llä, kun mä oon kuullut ekaa kertaa niin kuin sanan homo. Ja sitten mä kysyn silleen, koska oli niitä kirppuja, muistatteko semmosia, jotka avattiin tälleen? Joo.
ne, jotka katsoo videomuodosta, näkee. Mutta siis kirput, eli se on semmoinen paperista tehty, ei nyt mikään siis origami, mutta tiedätkö semmoinen hahmo, ja sitten sinne se väritettiin sisältä eri väreillä, ja sitten sieltä tuli aina joku viesti. Ja mä muistan, että mun luokkalainen oli kirjoittanut sen sisälle jotain, olet homo, tai jotain tällaista. Ja sitten mä muistan, että mä kysyin, sitten mun toiset luokkalaiset silleen, kun mä en tiedä, kenen kuka sen niin kuin avasi, että se luki se teksti. Mä kysyin silleen, mikä on homo? Ja sitten se on silleen, että se on mies, joka rakastaa miestä. Jaa. Mutta se on hullu, että mä en tiedätkö edes ollut kuullut tai nähnyt tai tiedätkö mitenkään silleen ollut tietoinen, tiedätkö tollasesta, kun vasta silloin ekan kerran ehkä joskus kakkosluokalla. Mm. Se tuntui ihan crazyltä. Ja nykyään on vaikka Pride-kulkoita, siellä on lapsia tälleen, niin se on silleen niin siistiä, tiedätkö. Koska se tulee olemaan semmoisille ihmisille, just joiden seksuaalisuus ei ole vaikka se yhteiskunnan tämänhetkinen normi hetero. Se tulee, tai tavallaan koko se kokemus ja kaikki semmoinen se, millainen kuva niillä on vaikka itsestään, niin tulee olemaan tavallaan niin paljon helpompi käsitellä. Ja sen takia mun mielestä onkin niin surullista, kun Suomessakin vielä niin kuin tämmöiset eheytyshoidot on laillisia. Toivottavasti niin kuin tämä rikkomaton lakikampanja menisi läpi, missä yritetään estää ne eheytyshoidot. Mutta sitten kun kuulee ympäri maailmaa, että otetaan enemmän semmoisia lakeja käytäntöön, ja vaikka kouluissa, jos opetetaan niin kuin sateenkaari-ihmisistä tai sateenkaari-historia tai mitä tällaista, niin siitä tulee sellaista, niin kuin, se asia kokee sellaista niin kuin backlashia, tiedätkö, että sitä ei saisi tehdä. Vaikka ei silleen se, että sitä asiaa on piiloteltu, ja vaikka mäkään en vaikka tiennyt tai mulle ei kerrottu, niin ei se poista sitä faktaa siitä, että mihin se niin kuin synnyt. Se ei mikään valinta. Niin. Se on jotenkin mun mielestä ihanaa, että on tommosia sarjoja. Niin jo. Ehkä mä voin nyt paljastaa myös sen mun elokuvan. Mä en edes tiennyt, että se on elokuva, koska mäkin olen nähnyt sit jotain klippejä somessa. Eli se on Red, White and Royal Blue. Mistä se kertoo? Siinä on... Ensinnäkin se on katsottavissa ymmärtääkseni Amazon Primessa. Kyllä. Tai onko se Amazon Prime? Joku Prime Video, joku tämmönen. Tai Prime Studio, en mä tiedä. Musta tuntuu, että se nimi on Prime vaikuttanut. Laitotte, niin eiköhän se löydä jonnekin. Koska musta tuntuu, että se logo on aina erilainen, kun me yritetään etsiä sitä. Mutta se siis kertoo, siinä on Iso-Britannian prinssi, tai Englannin prinssi. Ja sit siinä on Yhdysvaltojen presidentin poika. Ahaa, ja sit niillä tulee rakkaustarina. Draamaa! Milloin sä katsoit ton leffan? Mä tiiä. Joskus. Viikonloppuna? Ei se ollut viikonloppuna. Voi oli, en mä tiiä. On siitä joku aika, mutta se tuli aika vasta. Mutta se oli hyvä elokuva myös. Oliko siinä draaman koukeroita? Mä haluaisin tietää, miten se päättyi, mutta totta kai sä et voi kertoa sitä. Mä en voi paljastaa sitä, mutta se siis alkaa sit yllättäen sille, että ne ei voi sietää toisiaan. Tai se oli mun mielestä tietenkin kiva siinä, että se ei niin kuin silleen juonellisesti ollut hirveän silleen laadukas, jos voi sanoa niin. Ja. Mutta sit siitä tietenkin tuli semmoinen hyvä, tai se oli niin kuin, jos miettii sitä silleen niin kuin pelkästään sitä juonta, niin sit silleen, että se oli hyvä, hauska komedia, elokuva, mutta sitten se, ja aika semmoinen niinku perinteinen, mutta sitten siinä oli kaksi miestä. Vai sitä ei silleen alleviivattu mitenkään ihmeemmin? Siis kyllä alleviivattiin joo, koska sitten totta kai siinä oli se silleen, niin, että tämä on kielletty. Joo, että tämä presidentin poika, niin tämä oli niinku ihan julkisesti kaapista ulkona. Okei. Ja sitten prinssi ei ollut. Prinssi ei ollut, ja siitä tavallaan tuli sitä draamaa, mutta niinku, jos miettii silleen niinku muuten sitä, tavallaan siitä rakkaustarinasta, niin siitä tuli mieleen semmoinen hyvin sellainen perinteinen, että olisi voinut kuvitella se, että siinä olisi ollut silleen niinku mies ja nainen, tai sitä on oikeasti otettu niinku, että siinä on niinku presidentin poika ja sitten niinku prinssi. Mä en tiedä, mitä sä tarkoitat, tai mä en ymmärrä, mitä sä ajat takaa. No mä ajan takaa tavallaan sitä, että kun tuntuu, että tosi usein sitten jos on jotain vähemmistöjä, niin sitten se on, tai että se on tehty sitten ehkä tietenkin tosi silleen, yritetty tehdä jollain tapaa silleen totuudenmukaisesti, ja siitä on yritetty tehdä sellaista yhteiskunnallisesti merkittävää, koska semmoisia sarjoja tai elokuvia ei ole vielä mitenkään sellaista määrää, että se olisi niin kuin normi. Mulla on semmoinen fiilis, että me puhuttiin silloin siitä ehkä tässä podcastissakin, mutta just tohon samaan asiaan liittyen mulla tulee mieleen se Last of Us-sarja. Mä en muista, että oliko se tänä keväänä tosi suosittu vai oliko se joskus viime vuonna, mutta se on kuitenkin mun mielestä perustuu kai johonkin peliin, ja siinä on ideana se, että ihmiskuntaan tulee tällainen
joku sairaus tai infektio, joka sitten tekee ihmisistä NS-zombeja tai noita semmosia tartunnan saaneina. Niin siinä oli yksi semmoinen jakso, mun mielestä oli aika sen sarjan alkuvaiheessa, me ei ikin katsottu sitä sarjaa loppuun, se taisi olla kolmas jakso, missä just näytettiin tämmönen miesten välinen rakkaustarina. Mä muistan, että kun mä itken ihan sika harvoin, niin se jää mun mieleen sen takia, että mä itkin sen jälkeen, että koska vaikka siinäkin, silläkin rakkaustarinalla on siinä NS semmoinen traaginen loppu, niin silti mä tykkäsin siitä sen takia, että tosi harvoin näkee sellaista sarjaa, tiedätkö sellaista sarjaa, totta kai tossakin oli jossain eristyksessä ja näin, että en mä sit tiedä, millainen se olisi ollut jossain muussa tilanteessa, mutta tiedätkö, että siinä ei ollut mitään just sellaista, mitään salailua, tai se oli niin kuin ihan semmoinen, ihan kuin se olisi ihan normaali asia ilman, että siitä just tarvitsisi tehdä mitään numeroa tai tarvitsisi olla tiedätkö missään kaapissa tai mitään tällaista. Ja ne oli vaan niin kuin kaksi ihmistä, jotka rakasti toisiaan, niin se oli mun mielestä jotenkin tosi semmoista niin kuin kaunista. Niin totta kai me ei yhteiskuntanakaan vielä olla siinä pisteessä, että tollaisissa sarjoissa niin kuin esitettäisiin vaikka samaa sukupuolta olevien rakkaus semmoisen ihan niin kuin normaalin asian, että se ei olisi niin kuin se juoni, tiedätkö? Niin sen takia varmaan harvoissa sarjoissakaan se on sillä, että mä toivoisin vielä enemmän semmosia, tiedätkö, sarjoja. Mutta jotta me ei nyt mennä liian syvälle, sillä tää ei ollut mikään nyt sarja-analyysi, tää meidän tämän viikon jakso, niin mä mainitsen nopeasti, että mulla ei itse asiassa ollut ees elokuvaa. Mä en tiedä, että me otetaan elokuva, joten mulla ei ole mitään elokuvaa sanottavana. Okay. Eipä se kuolihan mulla. Mun oma suosikkisarja nyt tältä syksyltä, siis musta tuntuu, että syksyllä aina niin kun kaikki sarjat palaa tauoilta, tai sit ruvetaan katsoa jotain semmosia syksyisiä klassikkosarjoja, esimerkiksi vaikka Gossip Girlia. Se pitää aina aloittaa syksyllä, tai niin ainakin Janne tekee. Mutta mä oon nyt kattonut Jannen kanssa Real Housewives of New Yorkia. Te tiedätte, kuinka paljon mä rakastan Real Housewives franchisea. Ja mä sain siitä itse asiassa viestinkin IG:ssä, että nyt kun toi uusi kausi on alkanut, että haluatteko kuulla meidän ajatuksia siihen liittyen, niin jotta tästä ei nyt tule mikään sarja deep dive, niin ei mennä siihen liian syvästi, mutta mä haluan Janne kuulla, että mikä sun fiilis on nyt ollut tosta uudesta Real Housewives of New Yorkista sen takia, että siinä on nyt täysin uudet henkilöt, siinä ei ole ketään siitä vanhasta, jotka oli siinä siis vuosia, niin silleen muutamalla sanalla, mikä sun fiilis on ollut tosta uudesta kaudesta, nyt kun sitten on tullut muutama jakso. No, musta tuntuu, että se oli se niillä vanhoillakin näyttelijöillä, voiko sanoa näyttelijä? Ei hahmoilla, vaan henkilöillä. Henkilöillä. Ne on niin kuin oikeita ihmisiä. Niin, no kyllähän siinä on aika paljon näytettyä käsikirjoitettua, että melkein voisi sanoa, että näyttelijät. No ei mun mielestä ole, onko se käsikirjoitettu? No, ehkä nykyään, niin, ennen ei ollut. Niin, musta tuntuu, että nykyään se on kyllä, että huomaa niistä draamoista, että ne on aika silleen väkisin yritetty niin, keksiä väännetty, jotain. Ja ehkä silleen nykissä tulee kaikista eniten semmoinen fiilis, silleen, että nyt yrittää tehdä kärpäsestä härkästä tai tikusta asiaa. Keppiä. Onko se tikusta keppi? En mä tiedä. Mutta toi sopisi hyvin, tikusta keppi. Se käy enemmän järkeen kuin tikusta asiaa. Tässä meidän sanontoja. Sanonnan pohdiskelut jatkuvat. Ne ei ole meidän vahvuus, mutta niin siitä tulee vähän ehkä eniten semmoinen fiilis, että on yritetty sit saada käsikirjoitettua jotain draamaa sinne, koska tuntuu, että niille ei ole hirveästi ollut draamaa. Ja ne on ollut ehkä aika tylsiä sen takia ne viime kaudet. Joo. Ja tästä on tullut vähän semmoinen sama fiilis, että sit, kun on otettu kuitenkin uudet hahmot, niin sitten olisi ehkä toivonut sitä, että tehdään jotain sitten silleen, tiedätkö, toisin. Että ei jatku vähän niin kuin sama, mutta vaan uusilla hahmoilla. Musta tuntuu, että tuossa on vähän niin kuin sama, että se draama, niin sitä ei ole oikeastaan hirveästi ollut, ja se on kuitenkin se, sen formaatin se suola, niin. Ja mielenkiintoista. Siis kyllähän on aina draamaa, mutta jos se liittyy johonkin juustolautaseen tai johonkin valittamiseen siitä, että ei ollut tarpeeksi ruokaa tarjolla jossain sleepoverissa, niin se on tylsää. Mutta mä oon semmoinen ihminen, että ihan sama, että vaikka se kausi olisi paska, niin mä aina katon sen. Koska tiedätkö, että jos mä oon aloittanut jonkun sarjan, niin kuin tollasen sarjan, niin mulla on semmoinen olo, tiedätkö, että mun pitää katsoa se. Kyllä. Että joka viikko mä odotan sitä jaksoa, kyllä mä katson sen mukisematta loppuun. Tosi harvoin me lopetetaan mitään tolleen kesken, ja sit jos me lopetetaan, me palataan siihen joskus myöhemmin. Mutta pakko sanoa, että toi ei mitään verrattuna siihen aikaisempaan kaikille Real Housewives-katsojille. Mun mielestä siinä on ihan mielenkiintoisia henkilöitä, joku pari, mutta sitten musta tuntuu, että siinä on tosi paljon sellaista niin kuin täytettä, että en mä tiedä, onko sitten toi tietkö Real Housewivesen aika vaan silleen tulossa loppuun. Että sitä on tosi vaikea tehdä millään tommosilla uusilla hahmoilla enää. Niin. Mutta jotenkin sit puuttuu semmonen tietkö glamour.
mun niin, mielestä. Vielä kun se on tietysti nyki, niin, niin tuntuu silleen, että siihen olisi mahdollista löytää silleen mielenkiintoisempia ahmoja. Mutta ihmiset haluaa mennä siihen mukaan. Mä vähän veikkaan, että siinä on just se, että siihen ei haluta mennä mukaan. Kyllä. Ja elokuvista mä itse sanon Barbie-elokuvan. Mä en mennä siihen sen syvemmin, koska musta tuntuu, että siitä on puhuttu niin paljon. Mutta mun mielestä, mä oon nähnyt sen itse siis 3 kertaa tässä vaiheessa, mä ootan, että se tyyliin tulee johonkin HBOlle, että pääsee katsoa sen taas uudestaan. Mä jotenkin rakastan sitä, miten se elokuva tehtiin. Mä rakastan sitä sanomaa, mikä siinä on. Mä rakastan sitä, että mä kävin katsoa sen myös mun äidin kanssa. Äiti oli tosi tunteellinen se elokuvan lopussa, että se oikein niinku itki ja näin. Niin se oli jotenkin semmoinen, en mä tiedä, oli kiva hetki jakaa se äidin kanssa ja mä tykkään sitä ihan super paljon. Mä tiedän, että sitä on hypetetty niin paljon, että siinä on ihan hirveät odotukset, mutta mä jotenkin näen, että se on semmoinen leffa, mikä kaikkien on kiva nähdä. Että siitä voitko saada jotain mukavaa irti. Ja kyllä mun mielestä nyt, kun sen on tietysti nähnyt jo niin moni, niin silleen, että kyllä se on tietyllä tapaa nyt semmoinen, voiko sanoa sukupolvikokemus, mutta tietysti semmoinen niin silleen, että sitten joskus 20 vuoden päästä, kun muistellaan tätä vuosikymmentä, niin se kyllä, on se elokuva. Niin toi on se elokuva. Ja. Niin nyt se vähän niin kuin silleen yleissivistävänä täytyy käydä katsomassa. Kyllä, tai sitten voi olla niin kuin minä ja käyttää tästä kohtaa vähän niin kuin Titanicia kohta, ettei ole katsonut sitä vieläkään. Me katsotaan se vielä. Mä haluan kuulla, että mikä on, Valtteri, sun suosikkibiisi? Sä tiedät. Mä tiedän, että sun on ollut hankala varmaan valita tähän vain yksi. Siis on todellakin, koska mä en ole varmaan siis 1,5 vuoteen kuunnellut mitään muuta kuin Taylor Swiftia. Joten mä olisin voinut hyvin valita jonkun häneltä. Esimerkiksi, en nyt sano mitään. Mutta mä en halunnut valita sitä, vaan mä halusin valita jotain ihan muuta. Mä en halua, että olla liian ennalta arvattava. Okei, tääkin on ehkä ennalta arvattava. Mutta mä valitsin TikTok-tähti Addison Rain uuden kappaleen. Joo. Hänen uudelta EP:ltä. AREP:ltä. Addison Rae on siis, hänet tuli musaa mun mielestä ekan kerran 2021. Ja silloin se biisi oli Obsessed. Ja se oli silloin mun Spotify Top 3. Koska mä tykkään sellaisesta. Mä tykkään tosi paljon erilaisesta popmusiikista, mutta mä tykkään myös sellaisesta, jota mielletään tosi huonoksi. Joo. Tiedätkö, ne, jotka on katsonut Hillsia, muistaa Heidi Montagin. Mä rakastan yli kaiken Heidi Montagin musaa. Mä rakastan Paris Hiltonin musaa. Ne on tiedätkö semmoista niin kuin I just love my pop girls. Niin se vaan on. Ja Addison Rain musa on just sellaista ihanaa escapism, miten se sanotaan, eskapismi. Onko se niin kuin suomeksi? Tiedätkö sellaista niin kuin, ei sellaista jotain kantaan ottavaa musaa, vaan tosi sellaista niin kuin aivot narikkaan popmusaa. Yeah. Ja mä rakastan sellaista. Sillä on niin omat hetkensä. Koko se EP on ihan superhyvä. Sillä on itse asiassa yksi biisi, Nothing on but the Radio, joka on alun perin ollut siis Lady Gagan biisi. Jos te googlaatte Lady Gaga ja laitatte sen biisin nimen, te löydätte YouTubesta myös Lady Gagan version, ja mä oon itse kuunnellut sitä nyt 10 vuotta, mutta nyt Addison Rae julkaisi sen omana biisinään. Okay. Ja mä en kuitenkaan sano sitä, vaan mä sanon To Die For-nimisen biisin, koska sitä on kuunneltu kaikista eniten. Siitä on kaikki TikTok-trendejäkin tällä hetkellä. Mutta se on oikeasti tosi hyvä biisi. Siinä on mukaan Charlie XCX, jos tykkää niin kuin ihanasta kevyestä popmusasta, kannattaa kuunnella se. Addison Rae, To Die For. Okei, musta tuntuu, että mä tipuin 5 kertaa kärryltä. Mut kaikki mun pop lovers, ne pysyy tässä kärryillä. Yeah. Mä haluan tietää, mikä biisi sulla on, koska musta tuntuu, että sä et ole viime aikoina hirveästi kuunnellut musaa. Siis, mä niin kun tajusin tämän itse myös, että mähän en ole kuunnellut nyt oikeastaan musiikkia, koska muutenkin silleen, kyllä mä yleensä aina, etenkin edellisessä asunnossa, kun menin suihkuun, niin sitä oli pakko laittaa suihkumusiikkia. Meillä oli siis kylpyhuoneessa kaiutin, mutta nyt siis moneen kuukauteen mä en ole oikeastaan kuunnellut musiikkia. Ja no silloin, kun me asuttiin vielä Espoossa, niin sitten työmatkalla mä kuuntelin autossa musiikkia. Mutta se oli oikeastaan ainut paikka, missä mä silleen varsinaisesti kuuntelin musiikkia, koska mä en niinku tiedä, että missä hetkessä mä kuuntelisin musiikkia. Että musiikki on enemmän sellainen, että et jos mä kuuntelen musiikkia, niin sit se on enemmän tietysti silleen, että mä oikeasti kuuntelen musiikkia. Eikä silleen, että mä pistän sen nyt vaan taustalle samalla, kun mä teen asiaa X tai Y tai joku muu kirja. Mulla oli tosi hankala keksiä mitään. Sitten mä, niin kuin, siis mä avasin Spotifysta vaan noin kaikki listat, ja mä katsoin ne läpi silleen, että onko tää nyt jotain biisiä, mitä mä oon kuudellut. Sitten mä olin vaan silleen paskaa. No minkä sä keksit? Siis nykyään kaikki musiikki
on, onko ei kaikki, mutta pitkälti kaikki on paskaa. No hoho. Rankkaa tilli. No tuliko sulla mitään biisiä sitten? Siis mä huomasin tän jo joku aika sitten, että Ilta, se artisti Ilta. Kyllä. Hän on julkaisemassa, ja itse asiassa nyt kun tämä jakso tulee ulos, niin se on jo itse asiassa ulkona. Niin siitä tulee toinen levy. Ai levy? Siitä tulee oikein levy. Mä sanon sen. Mä ennustan, että mä tuun tykkäämään siitä, kun tämä jakso tulee ulos. Niin mä sanon sen koko levy. Tämä on hyvä pikku promo niin. Illalle. Niin on. Niin, koska mä tykkään niinku sen musiikista, koska mä oon tämmönen haikea homo. Sillä on ihan käsittämätön ääni, siis ihan uskomaton. Niin mä veikkaan, että tältä levyltä tulee löytymään haikeita kappaleita, joten ne on varmaan just siihen. Ne on hyviä sun pimenevin syysiltoihin. Niin, no kun mä just veikkaan, että toi on silleen täydellinen, koska mähän on just silleen, että sit kun joltain artistilta tulee semmonen mun tyylinen levy, niin sit mä kuuntelen sitä silleen repeatillä. Joo, kuukauden tai kaksi. Sitten voi olla just tälleen niin kuin pitkä aika, että mä en kuuntele mitään, jos ei tuu mitään niin kuin uutta hyvää musiikkia. Näin syksyllä moni etsii uutta itseään. Kyllä. Joten onko sulla joku hyvinvointivinkki? Mikä on sun suosikki hyvinvointivinkki? Minkä sä nyt antaisit kaikille tällaisille ihmisille? Mä sanoisin, että hyvä ilta- ja aamurutiini, koska ne on jotain, mitä mä olen tällä hetkellä puhutaanko muodostamassa. Puhutaanko nyt enää siitä artistista? Ei. Ei puhuta. Iltarutiini. Ilta ja aamu. Oispa aamuniminen artisti. Sitten ne voisi tehdä joku ilta ja aamu, semmoisen yhteislevyn. Niin. Konsepti. Tai ilta voisi tehdä levyn, jonka nimi olisi iltarutiini. Ja se olisi semmoinen niin kuin unilauluja. Oh my god. Taas lisää hyviä ideoita. Mm. Silleen. Iltaan näin. Anyway. Iltaan tuutilulla. Mutta eiks Suvi Teräsniskalla ole semmoinen? Oh no niin, se on varmaan mun eniten kuunneltu levy koskaan. Niin, Janne, kun tulee se Spotify, tiettäkö, Rapid, ja, niin Jannella on vaan niitä. Joo, se oli viime vuonna, kun tuli se. Niin siis siellä oli vaan pelkästään Suvi Teräsniskan unilauluja, mutta se on ihan parasta, tiedätkö, mennä sänkyyn, ottaa peitto näin ja sitten nukahtaa siihen, että Suvi Teräsniska laulaa kauniilla, turvallisella äänellä sulle unilauluja. Niin siihen on tietysti sille eli iltarutiini-albumi odotellessa. Niin, eli iltarutiinilevy odotellessa. Ei vaan, mun mielestä ilta- ja aamurutiinit on tärkeitä sen takia, että uni on tärkeetä. Mm. Ja en nyt siis todellakaan ole ekspertti, vaan olen tekemässä. Ja mun mielestä just jos vaikka nukkuminen on vaikeeta, niin on tosi tärkeetä, että ei ainoastaan tai tiedätkö, et ei riitä se, että sä vaikka haluat olla ahkera, sulla on hyvä aamurutiini, että sä herät aikaisin ja sä teet sitä ja tätä aamulla. Sulla ei aamulla energiaa tai edes päivällä, jos sun iltarutiini ei ole hyvä. Niin sen takia mun mielestä sulla pitää olla ne molemmat, ei voi vaan olla tiedätkö, toista. Mm. Että jos sulla on aamurutiini, sä tarvit iltarutiinin. Etenkin näin. Jos sulla on iltarutiini, sä et välttämättä tarvi aamurutiinia, mutta sulla ei voi olla mitään sellaista my 5 to 9 silleen ennen töitä, jos sulla ei iltarutiinia. Niin sen takia se on mun mielestä tosi tärkeä. Ja semmosia, mitä mä oon itse kirjoittanut listalle, on niinku noissa vaikka koiria, jotka on viemässä oikeasti ajoissa iltalenkille, että pystyy niinku ajoissa rauhoittumaan ja niinku syö vaikka ajoissa, tekee kaikki iltapesut tällaiset ajoissa. Sitten vaikka joku 5 minuutin meditointi YouTubesta ja sitten mieluusti ilman ruutua. Mutta sitten jos katsoo jotain, niin sitten ehkä jotain rauhallisempaa, etkö vlogityyppistä. Ja niin, lukeminen on aika hyvä. Niin nämä on semmosia, mitä mulla itsellä on. Mä oon siis kirjallisesti kirjoittanut listaa, että istukaa alas, miettikää mitä te haluatte. Ja esimerkiksi jos teillä on joku tietty aika, milloin te haluatte herätä, niin sitten pitää laskea, että kuinka paljon te tarvitte unta, että jaksatte herää silloin. Esimerkiksi jos te haluatte herätä 5 niin kuin minä. Niin silloin ei kannata olla 12 yöllä nauhoittamassa vielä podcast-jaksoja, niin kuin me nyt. Niin. Niin kuin aina. Joo, on aivan totta. Onko sun hyvinvointivinkki niin kun esimerkiksi lopettaa tämän podcastin tekeminen, että voitaisiin joskus nukkua? No, se olisi kyllä aika hyvä hyvinvointivinkki. Mutta mun hyvinvointivinkki, se itse asiassa liittyy mun tämänhetkiseen ruokavalioon, koska taas tälleen syksyn tullen, niin olen aloittanut vegaanisen ruokavalion, mutta tällä kertaa kyllä ehkä Janne söi tänään halloumia. Mä olin juuri sanonut jakanaa. Niin oliksin kanaakin. Mutta aiempaa löysemmällä otteella, että aiemmin kun mä oon aloittanut sen, niin sitten mä oon ollut tosi silleen tiukka siitä, mutta sitten nytten mä en oo niin tiukka siitä ruokavaliosta. Ja mähän oon siis tehnyt tätä
vuodesta 2017, jolloin mä ekaa kertaa kokeilin vegaanista ruokavalioa, ja mä en muista edes, että mistä se lähti. Mutta mä kokeilin silloin, sit muistaakseni... Sun piti olla 2 viikkoa. Mun piti olla 2 viikkoa, sit siitä tuli, eikö se ollut 2 kuukautta? Mä oltiin monta kuukautta. Joo, se oli sit parin kuukauden kokeilu, ja mä silloin 2 viikon jälkeen mä kirjoitin mun blogiin semmoisen postauksen, löytyy varmaan, jos laittaa Naag vegaani Googleen, niin uskoisin, että löytyy. Niin kirjoitin, olisikohan se ollut 13-14 sellaista niin kuin huomiota, mitä tein tuona aikana, että miten se ruokavalio vaikutti muhun jo 2 viikossa. Sitten päätin jatkaa sitä silloin 2 kuukautta sen takia, että oli sellainen hyvä olo. Nyt sitten olen taas päättänyt kokeilla tätä. Ja mä oon siis kokeillut silleen, että mulla on siis joka vuosi tavallaan tapana ottaa se silleen jossain vaiheessa vuotta, että mä kokeilen syödä vegaanisesti jonkun tietyn aikaa. Mm. Se on mulle sellainen, yleensä mä oon ottanut sen just tälleen niin kuin syksyllä tai alkuvuodesta, kun ehkä on ollut semmoinen olo, että ei ole ollut ihan just niissä arkirutiineissa kiinni. Mm. Ja kaipaa, sä oot oikeasti niin, kokkaamaan. Ja kaipaa ehkä jotenkin semmoista niin kuin parempaa oloa. Mm. Kaipaa parempaa oloa. Yleensä silloin mä oon sitten aloittanut vegaanisen ruokavalion joksikin aikaa, ja siinä on niin kuin tosi paljon semmoisia vaikutuksia, ja itse asiassa nytten, kun mä laitoin nämä sormukset sormeen, vaikka mä en ole ollut nyt edes vielä pitkään, niin se on hassua, miten paljon siitä niin kuin, tiedätkö, poistuu siis turvotusta jostain siis sormistakin, silleen, että tämä niin kuin sormus on mulle nyt vähän liian iso tähän sormeen, sen takia, että... Mutta oikeasti se on hullua, koska kasvisruoka, niin kun, jotenkin keho käsittelee sen paljon nopeammin, mutta jos syöt jotain punaista lihaa, niin se tyyliin mätänee sun vatsassa vaikka kuinka kauan, teetkö, koska se sulaa niin hitaasti. Niin ihan varmasti, teetkö, kaikki tollanen silleen on kunnon flush. Se syy, miksi mä nyt tällä kertaa on vähän päättänyt ottaa tällaisen löysemmän suhtautumisen tähän, on siinä, että just aiemmin se on ollut mulla vähän niin kuin, voiko sanoa tolleen kuuriluontoinen, mutta siis tietysti silleen, että se on ollut silleen täysin vegaani, en syö mitään eläinperäistä, ja sitten jossain vaiheessa sitä on ollut silleen, että okei, no, että mä en pystynyt jatkamaan tätä enää pidempään, että mä rakastan suklaata, joten silleen heippa. Ja sitten lopettaa kokonaan. Niin, ja sitten lopettaa kokonaan, saattaa tehdä joitain niitä ruokia, ja silleen ostaa joitain vegaanisia juttuja edelleen, ja kyllähän siitä, silloin etenkin ekan kokeilun jälkeen, niin siitähän jäi tosi paljon mun arkeen, niin kuin semmosia, just varmaan olisikohan kauramaitokin tullut meille kahvin niin kuin sen myötä, en muista, mutta... Hyi, oikeasti mä en voisi... Mä oikeasti oksettaa, kun mä mietin, että mä laittaisin tietkö normaalia maitoa kahviin. Sitten tulee semmoista harmaata, niin ja tulee. Se maistuu oikeasti... Se maistuu semmoiselle lehmän paskalle. Niin, lehmän paskaselle tissille. Niin. Siltä niin. Se oikeasti... Ja vielä oikein, tietkö, rasvata niin. Maita. Niin. Mutta se, mitä olin sanomassa, niin siitä on jäänyt silleen arkeen tällaisia juttuja, mutta nyt mä päätin lähteä tällaisella löysimmällä linjalla tähän sen takia, että mä mietin sitä, että ehkä tällä tavalla tämä voisi olla silleen vahvemmin läsnä mun arjessa pidempään. Ja niinhän se meneekin, että mun mielestä vaikka tuommoisessa kasvisruoan syömisessäkin, niin ei pointti ole se, että sä oot aivan täysin täydellinen, jos sä ei halua, vaan se, että lisää sitä. Ja just toi silleen, että pääasiassa, mutta jos me nyt vaikka tilataan ruokaa, niin sit sä voit syödä yhden pitan, jos on vähän kanaa. Ja vähän. Ja halloumia. Ja tatsikia. Ja kananmunaleivälle. Ja. No ei. Mutta niin. Ja se on mun sellainen niin kuin... Hyvinvointivinkki. Kai meidän seuraava kategoria on nyt ruoka, kun me tästä puhuttiin. Kyllä. Okei, koska mun tämänhetkinen lempiruoka on jotain, mitä Janne on tehnyt. Ootko sä merkannut sen sun ruoaksi? Mä veikkaan, että joo. Okei. Eli se on kerro tällainen kaikille. Tortilla salaatti bowli. Vegaaninen. Ja tää resepti syntyi oikeastaan silleen, että joskus, kun mä just söin vegaanisesti, niin mulla oli silloin sellainen, että mä söin tosi usein tortilloja, joihin tuli tietyt täytteet. Ja sit nyt mä taas ostin pitkästä aikaa niin kun ne tortillatäytteet, mitä mä, tai ne vegaaniset tortillatäytteet. Ja sitten, mä en tiedä, miten yhtäkkiä me päädyttiin siihen. Se johtui siitä, kun Janne Ai, oli... Niin, joo, niin. Se johtui siitä, että mä nyt ostin jotain eri gluteenittomia noita... tortilalettoja, ne siis murenee
käsiin, koska ne muutenkin, ne niin kuin toisetkin, mitä mä oon käyttänyt, nekään ei ole niin kuin yhtä hyviä, ne ei pysy yhtä hyvin kasassa kuin semmoiset normaalit. Mutta noi oli siis ihan silleen, että ne muuttuu siis tuhkaksi ja tomuksi. Sitten tästä syystä Valtteri keksi silleen, että ne voi silleen palotella sinne lautasen pohjalle. Mm. Ja tästä syntyi Jannen tortilla salaatti bowl. Ja se oli ihan sika hyvää. Voi ottaa ihan niin kuin, ei tarvi olla gluteenita, voi olla ihan normikin pohja. Mm. Tai semmoinen, mikä se on, vehnä, täysjyvä. Ruis, mikä vaan. Ja silleen, että leikkaa sen, paistaa sen pannulla pienessä määrässä öljyä, ja sit paistaa sen, mitä sä käytät, härkis. Härkis. Sellainen härkis, niin, joka on jo valmiiksi maustettu. Ne laittaa siihen pohjalle, sit mitä kaikkea muut siihen tulee päälle. Avokado, maissi. Sitten tulee avokadoa, maissi, tomaatti, kurkku, paprikaa. Salatti, paprikaa, tortilla noita... Sipsejä. Sipsejä. Murskattuna. Tätä, onko se tortilla? Nacho-sipsejä. Juuri niitä. Pikku nachoja. Kyllä. Ja sit tulee salsa. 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 Tiri. Kisenera. Tulee... Baila. Crème fraîche. Vegaaninen. Kyllä. Eli kaura. Ja hummus. Hummustelua. Mä vähän laitoin hummustelua. Myös vähän ketsuppia itse, koska rakastan ketsuppia. Ja sit vegaanista juustoruastetta. Kyllä. Joo. Ainakin noin. Siis mitä mieli tekee, mut se oli niin saakeli. Oikeesti mä vaan olin tuossa sohvalla, mä söin. Mä oonkin sanonut varmaan 50 kertaa, että tää on niin saakelin hyvää. Se oli niin hyvää, niin helppoa. Ja siinä on kiva se, että sä voit niin kuin purkkeihin silleen valmistella sen. Jannekin aina valmistelee sen. Sit sä vaan voit nopeasti kasata, kun sulla on nälkä. Jep, mä laitan oikeastaan ne kaikki semmoset salaattiainekset, niin mä laitan ne silleen yhteen kulhoon, paitsi en salaatin lehtiä, koska ne nahistuu silleen. Mut se on ihan sika hyvää. Se on ihan superhyvää. Sun pitää oikeastaan joku resepti, joku blogipostaus, joku riili. Me tarvitaan se. Kyllä, kyllä. Täytyy tehdä. Onkohan meillä myös sama herkku? Meillä on ihan varmasti. Sanotaan samaan aikaan. 3, 2, 1. Mutta... Mikä tee? Teemu Auran rahkapulla. Mun takakko on vaniljajäätelö. No mä meinasin laittaa sen kyllä. Mutta toi on myös hyvää. Niin on. Okei, sanotaan sittenkin omaa. Mä naurattaa, että me luultiin, että meillä on sama saa tee. Mä olin laittamassa sitä. Joo. Mä olin laittamassa mun takakkoa. Mutta sit mä olin vaan silleen, että okei, tää on liian basic. Mutta totta kai kun sä oot noin basic, sä menit sillä linjalla. Hei, se on oikeasti klassinen, ikoninen jälkiroinko. Mä olin unohtanut 10 vuodeksi. Älä, siis tää oli mun ja Valtarin silloin, kun me tavattiin, niin me tehtiin aina mun takakkoa. Me aina itse leivottiin mun takakkoa. Joo, ja siis kerran me oltiin silleen, että Valtteri oli tullut Ouluun. Janne, me ollaan kerrottu tää 1000 kertaa. Mun luokse. Me tehtiin sitä yöllä. Ja siis me tehtiin sitä yöllä silleen, että pyöräiltiin vesisateessa. Ja me käytettiin siellä ulkona. Me ollaan kerrottu tää niin monta kertaa. Tätä mä uskon, että sä olit taas kertomassa sen. Ei mulla kerrottu sitä koskaan. Mulla on nuoruusjänteementtiä. Niin näköjään on. Mutta siis me ollaan ostettu vaan, tiedätkö, ihan joku Pirkan tai Frödingenin. Joku tämmönen pakastemutakakku. Se on jumalauta, niin miten hyvä. Sitten siihen 3 kaverin vaniljaäätelö. Huomisen pitää olla 3 kaverin, koska se oli tosi hyvää. Tai oikeastaan myös se mun mielestä joku valiofabriikki, sekin vaniljaäätelö on hyvää. Anyway, siis se on oikeesti, siis se on uskomattoman hyvää. Ja sit jos siihen haluu vielä vähän lisää makua, niin pikkasen vadelmia. Vadelmia, kyllä, tuomaan vähän kirpeyttä. Siis, kyllä. Se on niin simppeliä, niin nopea, kun sä voit vaan ostaa ne valmiiksi, mutta se on oikeesti maailman nanninta. Nannuutta. Ja sit sen lisäksi, Meidän toinen suosikki on Teemu Auran semmonen kardemumma rahkapulla. Kyllä. Se on niin ja nimenomaan hyvä. Teemu Auran. Ja se on niin, siis sitä ei voi edes kuvailla. Se on ihan niin kuin toisesta maailmasta kaikki muut rahkapullat. Kattokaa Google Mapsissa, missä on teidän lähin Teemu Aura, joku konditorio, patissieri, ja mä en tiedä miksi sitä kutsutaan, mutta oikeasti sen leipomo tai joku kauppa, mistä myydään. Kipittäkää sinne, ostakaa. Siis se maistuu taivaalla, kun te pääsette taivaaseen toivottavasti silleen, having fingers crossed for you girls, ja toivottavasti pääsette taivaaseen. Niin se on sieltä, kun saattaisit palan pilveä ja maistaisi sitä. Se on niin uskomattoman hyvä. Se on jotenkin niin semmoinen kuohkee, kreeminen, pehmeä, nautinnollinen, mehevä. Sitä oikeasti haluaa vaan niin kuin hotkia. Kyllä. Ja toinen niin kuin hyvä kakkonen on Teemu Auran voisilmäpulla. Niin kuin maailman tylsimmän kuulonen pulla. Sille voisilmäpulla kun haluaa syödä, mutta kannattaa maistaa Teemu Auran voisilmäpullaa. Koska siis se on niin saakelin hyvä, että mä oikeasti voisin itkeä. Niin on. Yhdessä vaiheessa mä syötin joka päivä semmoista, koska me ei pysty olemaan ilman. Ja niitä saa, mun mielestä niitä saa myös tilattua esimerkiksi Volt Marketista. Ja sit joistain noista K-kaupoista. Ja sit myös Teemu Auralla on semmoinen pullabiili. Mä kerroin tämän just mun äidille, että pullabiilin niin kun aikataulut, missä kaikkialla se on välillä. Esimerkiksi kauppatorilla, mistä mäkin olen ostanut niitä pullia,
niin sieltä näkyy sen aikataulut, missä se on, sekä eri paikoissa. Mm. Niin menkää pullabiiliin, se on sellainen pinkki auto. Siellä on paljon pullaa, hyvännäköisiä sämpylöitä. Me ollaan Teemu Aura-faneja. Okei, mikä Janne on sun... Mua naurattaa, että tää on niinku suosikkipahe. Mä en tiedä, mietiks mä ehkä tätä silleen ihan mun suosikkipaheena. Että on... No tavallaan toisaalta on välillä niinku super living, tai okay. Mikä mulla on. No mulla on kans vähän ehkä samantyyppinen tilanne. Joo. Eli mun... Mä käyn en ajatella tätä silleen, että ai niin, että nää on suosikit. Mä vaan mietin silleen, että niin pahe. Niin, tää on joku pahe. Niin. Mut tää on kyllä ehkä mun suosikkipahe, koska mä tykkään, että mulla on tää pahe. Ja se on ehdottomasti TikTokin ja Instagramin ruutuaika. Siis mä en tiedä, mitä on niinku tapahtunut. Ehkä se johtuu siitä, kun mä puhuin siinä tämän kauden ekassa jaksossa, siinä viime jaksossa, että on ollut jotenkin semmoinen, silleen, että ei ole ollut semmoista arkea, että keväällä oli se tietty arki, mutta sitten kesällä jotenkin arki on ollut jotenkin tosi sekalaista. Mm. Siitä syystä, ja ehkä myös sen takia, että sitten kun ei just ollut kesällä sitä lomaa, ja ei oikein tiedä, onko sellaista tulossa, niin sit on ollut silleen vähän väsynyt, eikä edes ihan vähäkään. Mm. Niin, ja sitten on ollut sellainen olo, että koska kevät oli aika rankka, on ollut sellainen olo, että kaipaisi just semmoista, että lomaa ja tarvisi oikeasti sen viikon tai niin kuin 2 viikkoa. Tai siis puoli vuotta. Niin, silleen, että olisi jossain mökillä ja oikeasti saisi silleen nollattua pään. Mm. Mutta sitten kun ei ole ollut sellaista, niin sitten on ollut ehkä hankala keskittyä jollain tavalla asioihin. Ja sitten sen myötä mä oon selannut siis ihan todella paljon TikTokia ja Instagramia. Ja mä oon aiemmin ollut silleen, että mä en halua niinku katsoa ees paljon, kun mä selaan niitä, koska siis aiemmin mulla on ollut silleen joku 2 tuntia niinku... päivässä. Ei vaan silleen, että tyyli siis viikossa. Minkä selaaminen? Siis Instagramin ja TikTokin selaaminen. Niin vissiin. On. En usko IG:tä ainakaan. No ainakin TikTok. Joo, no TikTokin sä oot niin. Aina hirveästi selannut, mutta sä oot kyllä pahin ikään selaaja. Niin on, mutta en mä ollut, mun mielestä mulla oli keväällä, sitten ne oli jossain siellä niin kuin... No joo, keväällä mä voin kuvitella. Niin. Mut nytten mä oon järkyttynyt silleen, että mulla on viikossa, niin esimerkiksi yhtenä viikkona mulla oli siis 14 tuntia. Ai sä olit ollut TikTokissa? Niin, TikTokissa, ja sen lisäksi 10 tuntia ikässä. Mieti, että se on 24 tuntia, niin, että sä oot ollut niin. yhden kokonaisen niin. päivän niissä. Mä mietin sille, että se on niinku yksi vuorokausi. Sille, että se on oikeasti ihan saakutin paljon. On naurattaa saakutin. Se on ihan saakutin paljon. No se yksi päivä, 7. päivä viikosta IG:ssä ja TikTokissa niin. on kyllä ihan saakutin paljon. Niin on. Tai silleen, että et, oikeasti, että mä käytän yhden vuorokauden viikosta sellaiseen täysin turhaan, koska siitähän ei edes mitenkään silleen hyödy, silleen, koska sit aina puolustellaan... Ei kaikesta tarvi hyötyä. No kaikesta ei tarvi joo hyötyä, mutta kun siitä... Ja mun mielestä no, tavallaan kaikesta tarvii hyötyä, koska silleen, että jos miettii niinku, ihan vaikka silleen, että sä meet jonnekin ulos makoilemaan nurmikalle, niin kyllähän sä tavallaan hyödyt siitäkin silleen, että et se on hyväksi sun mielelle. Mutta siis TikTok ja Instagram, nehän tekee vaan tuhoa, vaikka ollaan mukaan silleen, että joo, että sieltä saa hyviä vinkkejä. Mä oon oppinut vaikka mitä reseptejä. Silleen, joo. Girlipop, sä vaan tavannut sen kansioon. Monta kertaa sä oot tehnyt TikTok-reseptin. Niin, et kertaakaan. Niin, let's be fucking real. Sitten sä painat sitä tallennanappia ja tarkoittaa sitä silleen, että sä oot nyt oppinut kokkaamaan sen. Ei, tai sä laitat jonkun inspiring jutun tai joku treenin. Silleen, me kaikki tiedetään, että me ei ikinä koskaan tehty niitä, mitä me laitettiin sinne meidän tallennettuun kansioon. Oikeasti joku päivä pitäisi tehdä semmoinen, että vaan selailee, mitä kaikkea on tullut tallenneltua TikTokissakin. Niin. Ja sitten kun ei niitä asioita enää muista, silleen se, että mä oon selannut viikossa 14 tuntia TikTokia, ainut asia, mitä mä oon oppinut viimeisen varmaan vuoden aikana, että mä oon ollut TikTokissa, on se, että kun pistää roskapussin roskikseen, niin silleen, että kun sä avaat sen roskapussin eka näin, sit sä vedät sieltä ne niin kuin, silleen, että sä oot sieltä avonaisesta päästä, niin kuin puristat sen kiinni sen pussin, ja sit vedät sen tälleen näin, niin kuin, tai tavallaan itsestä toisinpäin. Toisinpäin. Pohjasta otat kiinni. Pohjasta otat kiinni, ja vedät näin silleen, että se lähtee kaikki ilmat pois, niin se sit tulee semmoinen tiivis. Tikku. Siis semmoinen tikku, ja sit sä voit vaan niin kuin pistää sen sinne roskiksen pohjalle ja sitten avata, niin sitten se menee tavallaan ihan sinne roskiksen niin kuin perimmäisiin kulmiinkin aivan täydellisesti. Etenkin jos on joku syvemmänmallinen roskis, niin se on hyvä vinkki sellaiseen. Mäkin käytän sitä, se oli oikeasti hyvä vinkki. Mutta on siis ainut oikeasti vinkki, minkä mä oon oppinut
vuoden sisällä, vaikka mä oon mukaan silleen, että hei joo, tähän on hyvä ja tää on hyvä ja silleen, että, että vaan onpas hyvä vinkki, mutta ei ne jää mitenkään mieleen tai arkeen, eikä ne oikeasti ole millään tasolla myöskään hyödyllisiä. Niin, ehkä sen takia pitäisi tietysti jotenkin selata silleen ns. Enemmän ajatuksella, silleen just vaikka kuin puoli tuntia päivässä. Mutta musta tuntuu, että just se, että minkä takia mä oon sanonut sitä nyt niin paljon, on se, että koska on silleen loman tarpeessa, niin sitten se, että et ei tiedätkö, oma keskittyminen ei riitä niin kuin mihinkään muuhun ei. Sellaiseen, koska kaikki tekeminen vaatii enemmän kuin se 30 sekuntia. Oma keskittyminen ei riitä mihinkään muuhun tällä hetkellä kuin Instagramin ja TikTokin selaaminen. Plus mä huomaan niin kuin sen, että jos sä selaat paljon niin kuin puhelinta ja somea, IG-tä ja TikTokia silleen doomscrollaat, niin sitä ei oikeasti kannata tehdä etenkään, niin kuin, jos sun pitää niin kuin opiskella tai tehdä töitä tai mitään tällaista, koska se vie, tai kun tavallaan ollaan silleen, että ah, et mä menen sängylle makoilemaan ja selaa TikTokia, niin oikeasti se on sun aivoilla ihan sikaraskasta. Niin mä huomaan välillä silleen, että jos on just semmosia tietkö tollasia ahdistavia päiviä, ettei tehnyt mitään muuta kuin sellainen puhelinta, niin musta tuntuu, että sen päivän päätäksi mun pää räjähtää. Tiedätkö, että se on niin kuin niin, ja sit se on silleen, että mä en pystyisi katsoa yhtä 5 sekunnin TikTokia loppuun, koska se on niin kuin liian tylsä, tai tiedätkö, se menee liian hitaasti. Niin se on, tai silleen, että mä oon itse huomannut, että tää on niin kuin kans mun sama, tai mulla on sama ongelma silleen, että jotenkin, niin kuin me puhuttiin viime jaksossa tavallaan siitä, että tuntuu, että yhtään palautuneet, että sellaiset yksinkertaiset työhön liittyvät asiat on voinut tuntua ihan superhaastavilta, niin sen takia sit saattaa tietenkin päätyä siihen, että sit selailee puhelinti niin, näin. Se on tavallaan niin väsynyt, se keskittyminen ei riitä siihen, että sä hoitaisit sen, kirjoitaisit yhden sähköpostin loppuun, vaan pitää välissä olla silleen, okei, sain yhden lauseen kirjoitettua, nyt selan vähän TikTokia. Niin sen takia on esim. Aamulihan sika tärkeet, ettei vaikka selaa puhelinta. Ja mä niinku koen, että sit, jos sä haluat tehdä jotain puhelimella, niin laita vaikka joku äänikirja tai joku niinku tämmönen kuuntele jotain tarinaa, koska sit sä vähän niinku saat sen, jos sä tavallaan tulee semmoinen olo, että sä haluat käyttää sitä puhelinta, niin sit sä saat sen käyttöön, mutta sitten sä ns. Teet sille jotain muuta, tiedätkö, että sä et niinku selaile, että sä vähän niinku keskityt yhteen asiaan. Koska mä huomaan sen, että jos mä aamulla selaan paljon puhelin, että mä en saa sitten päivän mitään tehtyä, koska se jotenkin silleen vie koko sen aivokapasiteetin. Mutta mulla on kyllä sama. Mutta toisaalta illalla, kun on tehnyt kaikki, niin kun kasvot on rasvattu ja hampaat on pesty, sitten sä muhveloidut sinne, ja sitten jos kello ei vielä hirveän paljon, sä oot silleen, mä voin selata vaikka tunnin vaan TikTokin, niin se on maailman ihanin niin tunne. Niin on, se on ihanaa. Ja sitten siellä on hauskoja videoita, ja sitten sä voit lähetellä niitä, ja se on sitä elämää. Oikeasti mieti, se on sitä elämää. Se ei todellakaan ole. Mä todellakaan haluan, mietikää kuinka paljon me käytämme elämässä, että me vaan niin kuin, tekin katsotte nyt podcastia. Menkää ulos nauttimaan. No ei, tää on niin kuin sivistävää. Me töihin siinä. Ei, tää on sivistävää, tää on niin kuin, tää on, siis podcastit mun mielestä antaa jotain, tiedätkö? No, kaikki ja mun hyvät vlogit. Vlogit myös. Ja myös mun ikäiselämiä. Ja ne tulee pitkiä hiuksia, niin sä heittelet niitä narkuja. Kannattaa katsoa mun vlogeja ja kuunnella Olohuone-podcastia. Joo. Niin, se on hyvä media. Sivistys on taatto. Tai ainakin rentoutuminen. Janne, mikä on sun lempikosmetiikkatuote tällä hetkellä? Voi olla hiustuote, voi olla kasvotuote, voi olla meikkituote, voi olla vaikka persetuote. Kuhan se on kosmetiikkaa. No itse asiassa on tosi hyvä semmoinen anaalivoide. Okei, kerro lisää. Ja se turvottaa huulia ja kosteuttaa se turvottaa anaalihuulia. Joo, se on semmoinen. Kielmyy kivasti, turvottaa vähän, kosteuttaa hyvin. Oletko sä varma, että sä oot laittanut jotain lip oilia vahingossa sinne? Jotain lip plumperia, jotain Fenty Beautyn, joku Gloss Bomb Heat. Näin persehuulilla. Hei, se voi olla. Mutta mulla on myös toinen kosmetiikkasuosikki tämän lisäksi. Okei. Okay. Mun toinen kosmetiikkasuosikki, no tai ei siis se ole kosmetiikkaa varsinaisesti, ei ole niin kuin... Se ei sovi meidän suosikkikategoriaan siis. No sopiipa, koska se on hiustenmuotoilurauta. No joo, no joo. Ja se on siis Babylissin Wave Secret Air, olikohan se sen nimi? Ja ne voi linkkaa sen YouTube-videon kuvaukseen. Mä tein siis yhteistyötä tähän tuotteeseen liittyen, ja se on mulla, no ei nyt ihan täysin päivittäisessä käytössä, koska en joka päivä muotoile hiuksia, mutta aina kun laitan hiukset, niin laitan sillä. Se on siis, se on aivan siis uskomaton. Ja mä naurattaa, että jokainen, joka siis käyttää tollaisia hiusten kähärysjuttuja, niin Janne aina niin kuin esittelee sen niille. Ja on saanut meidän ystävätkin rakastua siihen. Lisäksi Janne on selittänyt, että munkin pitäisi kuulemma käyttää. Koska sitä. Siinä on siis paljon hyviä puolia. Se on siis semmoinen rauta, mikä
kihartaa hiukset. Ja se laitetaan silleen, että sä otat osion hiuksista, sä pistät sen tuonne tyveen, ja sitten se sun hius, se menee sinne kiharakammioon tälleen, pyörii sinne sisälle, ja sitten kun sä avaat sen, niin sitten siitä tulee semmoista viileetä ilmaa, eli se tavallaan viilentää sitten sen kiharan paremmin. Kyllä, ja mä uskon, että se on just se, minkä takia, niin kuin, koska mä kyllä saan esimerkiksi suoristusraudalla tehtyä kivat kiharat, ja ne näyttää aluksi kivalta, mutta sen jälkeen, kun mä oon lähtenyt, ja ennen kuin mä oon edes kerennyt tuosta ala-avesta ulos, niin tuolla rapusta jo, kun mä katson peilistä, niin mä oon silleen vaumun tukkaan jo suora. Siinä se paras juttu on se, että sillä mä saan tehtyä semmoset kiharat, jotka oikeesti pysyy. Ja kun mä en edes tykkää, kun mä en tykkää semmoista hirveän niin kuin, tiedätkö, kikkuroista, vaan mä tykkään... Rasseli. Niin. Ja kun mä en tykkää tehdä silleen, että mä tekisin eka kunnon rasselit ja sitten illasta ne näyttäisi kivalta. Niin. Vaan mä haluan, että ne on, tiedätkö, heti aamusta asti semmoiset kivat, semmoiset kiharat kautta laineet ja sitten ne pysyy koko päivän sellaisena. Niin sillä mä saan tehty semmoiset. Ja se on se niin kuin ehkä paras puoli siinä. Ja sitten toinen hyvä puoli siinä on se, että se on ihanan helppo. Eli eka mä vaan föönaan hiukset ja sen jälkeen, tiedätkö, ottaa vaan osion ja laittaa sen siihen raudan väliin. Ei tarvitse tehdä mitään muuta, koska silloin, jos sä laitat jollain niin kuin kiharruspuikolla tai suoristusraudalla teet kiharat, niin siinä sä joudut silleen hirveästi niin kuin väkertämään ja näkemään vaivaa. Ja sitten kun sulla on se rauta siinä ja se on kuuma, niin siinä tulee oikeasti kuuma, kun laittaa hiukset jotenkin jossain pikkusessa vessassa tai kylppärissä. Se on ihan best. Ja voin suositella sitä kaikille. Mun suosikki tällä hetkellä on Kielsin tämän kehäkukka, eli Calendula-sarjan semmoinen kasvomaski. Mikäs sen, sillä oli joku semmoinen pitkä ja hieno nimi. Calendula Petal Infused Calming Mask. Se on siis semmoinen niinku rauhoittava kasvonaamio. Mm-hmm. Ja mä itse tykkään käyttää sitä semmoisiin tiettyihin niinku spessu-spa-hetkinä. Silleen, että kun mä haluan oikein semmoista niinku ekstra marinointia, just se, että jos mä niinku haluun vaikka mennä vähäksi aikaa spa-hetken välissä, vällöjen väliin muhveloimaan siellä puhelinta tai jotain tietenkin tämmöistä kivaa, niin mä laitan sen. Se voi levittää joko ihan käsillä tai sitten sellaisella hienostella ja laittaa sellaisella siveltimellä kasvoille. Mutta annatte sen niin kuin vaikuttaa joku 10, 15, 30 minaa silleen, että se oikeasti imeytyy. Ja sitten mä tykkään ottaa niin kuin semmoisen kasvapyyhkeen, minkä mä kastelen lämpimällä vedellä. Ja sitten mä silleen vähän niin kuin painelen sen ylimääräisen sit pois siitä ihosta. Ja ton mä teen niinku puhdistetulle iholle, mutta mä en ole laittanut siihen vielä mitään muuta. Ja sitten sen lopun ihonhoidon voi laittaa siihen päälle. Mutta mä esimerkiksi eilen käytin sitä, ja sitten tänä aamulla, kun mä heräsin, niin mulla oli tietenkin semmoinen olo, että vau, wow, että mun iho jotenkin näytti aivan ihanalta. Että se jotenkin silleen rauhoittaa, se poistaa punaisuutta, ja se kosteuttaa ihoa tosi paljon. Ja mä en ihan hirveästi oo niinku käyttänyt tollasia tietenkin kosteuttavia maskeja. Että enemmän jos mä oon laittanut maskin, se on sheet mask. Tai sitten se on ollut semmoinen tietkö niinku savipohjainen. Yeah. Mutta toi on nyt semmoinen, mistä mä oon tykännyt ihan super paljon. Jos haluaa semmoista niinku rauhoittavuutta ja kosteutusta iholle, niin isot pisteet sille Kielsin Calendula Calming Maskille. Sun pitää tehdä mulle semmoinen spa-hetki. Mun pitäis. Se on tuntuu kauhean rankalta ajatukselta. Se olisi varmaan ihan hauskaa. Mä tarviin sitä huomiseksi. Me ei enää kuule kello yksi yöllä, niin me ei enää mitään semmoista tehdä. No, mutta sä voit sillä välin, kun mä nukun sen 4 tuntia, niin sinä aikana. Sitten kun sä oot just saanut spa-hetken valmiiksi, mun herätyskello soi jo. Juuf. Seuraavaksi meillä on lemppari sisustusesine. Ja nyt kun mä asutan täällä uudessa asunnossa, niin tää on oikein jännittävää. Mikäs sulla on? No mehän ei olla hirveästi vielä mitään sellaista uutta hankittu tänne aika vähän, mutta yksi semmoinen iso asia, mikä me ollaan tänne hankittu, on tämä upea kirjahylly, tadaa! Tai pitäisikö sanoa maljakkohylly tässä takana. Ja mä sanon sen mun... Näkyy siis, jos katsotte YouTubesta, ettekä kuuntele vain esimerkiksi Spotifysta. Kannattaa mennä sinne meidän YouTube-kanavalle. Olohuonepajan, Valtteri, tilatkaa kanava. Kyllä, mutta siis tämä maljakkohylly, tämä on niin kuin paras sisustushankinta pitkään aikaan. Tämä on sun apple of the eye. Mä en tiedä, mikä se sanonta on niin kuin suomeksi, mutta nyt kun mä aina ladellan näitä sanontoja, niin tämä on sun silmäterä. Niin, koska mä jotenkin tänne asuntoon mä haluaisin vielä enemmän, tai mä oon paljon enemmän miettinyt, että mitä mä tänne haluan. Ja vaikka esimerkiksi viime asunnossa siellä oli aika paljon kaikkea ja aika semmoisia niin kuin... paljon pieniä elementtejä, mitä mä sitten etenkin loppuvaiheessa, kun mä asuttiin siellä, niin aloin silleen karsimaan. Mutta tänne mä haluan enemmän semmoisia isoja,
harkittuja, näyttäviä elementtejä, ja toi kirjahylly on ehdottomasti sellainen, ja se on aina sellainen, mistä tyylin ensimmäisenä kommentoidaan, kun on tultu katsomaan tämä meidän uutta asuntoa. Ja monet luulee siis, että se on ollut täällä, mutta sehän on siis ihanen suunnittelema. Niin, tai no siis Ikeastahan se on ostettu. Niin, mutta silti sun suunnittelema tänne. Mm. Mikä se nimi on? Villy, jos haluaa samanlaisen. Kyllä. Ja sitten meillä on siinä 3 lisäpalaa, että se on ekstra korkea, ja sitten kaapin ovet. Jep. Niin ja meillä on, onko sitten 10 vai 9? Mutta 10. Monta. Ja mulla on nyt tähän teemaan hyvin sopien sitruunavaasi. Mä arvasin, että sä sanot sitruunavaasi. Koska mä oikeasti, ensinnäkin mä siis rakastan sitruunoita. Siis sitruuna on hyvä, mä tykkään semmoisista happavista sitruunajutuista. Sen lisäksi sitruunat on mun mielestä söpön näköisiä hedelmiä, ja ne näyttää kivalta, kun sä leikkaat ne kahti. Sen lisäksi lapsena, kun mä sain valita kodin ykkösestä mun ekaan omaan huoneeseen lampun, anteeksi kellon, monesti niin se oli sitruunakello. Me tiedetään ikoninen sitruunakello. Mm. Mä oon oikeasti katkera, koska mä en tiedä, heittikö äiti iskä sen pois. Mä olisin halunnut säästää sen ikuisesti. Mutta mun ystävä kävi Italiassa, Sardiniassa, ja hän toi mulle tämmöisen ihan superihanan sitruunavaasin, jos te nyt katsotte YouTubessa, niin te voitte nähdä sen tuolla taustalla. Se on siellä killuttelemassa, ja se on oikeasti niin hieno. Aina kun mä näen sen, niin mulla tulee siitä jotenkin hyvä mieli. Mä tykkään tommosista pienistä värikkäistä jutuista, se on jotenkin ihan supersöpö, ja se on mun lempisisussuse sinne ikinä. Mä oon huomannut sen, koska se Valtterihan, se hautaa tota sitruunamaljakkoa, kun pieni hanhiemo olen hanhiemo. Mä rakastan, mä aina haluan, että se on jossain paikalla. Sen pitää olla joko keittiössä tai olohuoneessa, mutta sen pitää olla paraatipaikalla. Kyllä. Koska se on söpö. Mutta ehkä tästä lähtee Valtterin maljakko hamstraaminen. Mulle riittää tää yksi maljakko, kiitos. Mikäs vaate on sun tämän hetken suosikki? Koska nyt me tiedätkö, tullaan syksyyn, syyskuu on täällä. Joskin syyskuukin voi olla melko lämmin kuukausi vielä Suomessa. Mulla on kyllä aika kesäinen. Onko? Mikä? Suosikkivaate. Ja ne on, tai se, ne, kummin. Housut. Ne on sun valkoiset pellavahousut, kyllä mä nyt sut tunnen. Mitä ihmettä? Miten sä tiesit? Kyllä mä tunnen sut. Sä oot crazy. Jannen suosikki on Jannen valkoiset pellavahousut, koska ne on mukavan kevyet ja ilmavat päällä. Ne on ostettu Vigdeltä ja tykkään niistä erittäin paljon. Ne on sikakivat. Niin on, koska mulla on yleensä melkein aina mustat housut, niin tietysti tällaiset valkoiset, ne on silleen, ne mullistaa. Fresh. Joo, ne mullistaa jotenkin koko asun ja mä tykkään tosi paljon niistä. Ja ne on jotenkin, tiedätkö, niin ihanan hengittävät päällä. Ja ne sopii paljon erilaisten vaatteiden kanssa. Niin, ne sopii tietenkin semmoiseen rentoon kotiluukkiin, että on vaikka joku musta kollari tai huppari tai joku tämmöinen, ne sopii semmoiseen. Joka sopii hyvin tämmöiseen syksymomenttiin, kun niin on kotona. Mutta sitten taas toisaalta se sopii esimerkiksi vaikka jonkun blazerin kanssa. Tai jonkun rennon teepaidenkin niin kanssa. Monta eri tapaa sopii käyttää aivan kaiken kanssa. Ja kyllä, ne on silleen rennot, mukavat, hengittävät, mutta sitten kuitenkin silleen siistit, niin koska ne on valkoiset. On. Mun oma suosikki tällä hetkellä on mun uusi takki. Mä ostin sen Punavuoressa sijaitsevasta Kirpputorista, ja mä oon todella pahoillani, koska mä nyt en todellakaan kuolleksinkaan muista, että mikä se on, mutta varmaan jos googlaa joku Punavuori-kirppari, niin sieltä löytää. Se oli sellaisen puiston vieressä, jossa oli niinku jalkapallokenttä. Ja me mentiin sinne, koska mun ystävä oli täällä käymässä, ja hän halusi käydä eri kirppareilla. Me suunnattiin ihan ekana sinne, ja se oli kyllä aika niinku semmoinen ahdas ja pieni, mutta sitten mä näin sen siinä, koska mulla on tosi vähän sellaisia, tiedätkö, NS-välikausitakkeja. Joo, toki niitä ei yleensä hirveän kauan, vaikka ne on kivoimpia, niin Suomessa tarvii, mutta mulla on vain yksi semmoinen vaalea. Ja mä aina mietin, tiedätkö, että mä haluaisin, että mulla olisi niinku joku muukin. Ja se on Ralph Laurenin semmoinen tumman sininen, se oli siis täysin käyttämätön, siinä oli vielä kaikki tagit ja tällaistakin tallella, se oli just sopivan kokoinen, se sopi mun, koska mulla on Pinterestissä semmoinen niin kuin moodboard-tyylistä, niin se sopi siihenkin. Ja toi on aika harvinaista silleen, että kirpparilta löytyy joku sun tyylinen, kiva ja oikein kokoinen. Oikein kokoinen, jep. Koska sä oot niin pitkä. On löytynyt siis usein kivoja juttuja, mutta ne ei oikeasti sit vaan niin sovi. Esimerkiksi mä etin tällä hetkellä sadetakkia. Niin. Ja ne on aina hihoista sellaiset. Niin, ne on semmosia oikeasti Lilliputin vaatteita. Ne ei mahu mun päälle. Mä löysin Moody Mondaysta. Se on kans tosi hyvä. Ja siellä on oikeasti aika fiksut hinnat Vallilassa. No, se on muuallakin, mutta me oltiin silloin Vallilassa. Siellä mä kokeilin ihanaa Samsoa. 30 euron sadetakki. Mutta ei kuulkaa, se oli liian pieni. Mutta toi on oikeasti todella kiva. Mä oon innoissani siitä. Se on hieno. Ja musta tuntuu, että se tiedätkö niin kun
tulee sopimaan moni eri lukee. Vähän liian kallis se oli. Mä olisin ehkä ottanut itse 20 hinnasta pois, mutta mä vertailin niin kun, tiedätkö, samantyylisiin niin kun normihintaisiin, niin se oli kyllä paljon halvempi. Yeah. Joten se oli ihan ok ostos. Mikä on sun suosikki ravintola tällä hetkellä? Tässä on vähän sama teema kuin mun lempparibiisissä. Okei. Okay. Eli tämä on ravintola, missä mä en olisi vielä koskaan käynyt. Mutta se on silti sun suosikki. Se on mun suosikki sen takia, koska mä oon eniten innoissani tästä ravintolasta tällä hetkellä, vaikka mä en ole koskaan käynyt siellä. Mä arvan, mikä se on. No. Vellamo. Se on Vellamo, koska Vellamo on siis ravintola tässä Katajan nokalla. Ja silloin, kun me oltiin just muutettu tähän, niin me oltiin koirien kanssa lenkillä. Me oltiin silleen, että vitsi, että onpa kivan näköinen ravintola. Että ihan superkivan näköinen, jotenkin idyllisen näköinen. Mm. Ja sitten tyyliin ihan pari päivää myöhemmin tuli TikTokissa vastaan sellainen. Monta TikTokia. Joo, niin tuli siis monta TikTokia vastaan. Ja siis mulla on tullut nytkin silleen vielä uusia silleen. Että musta tuntuu, että siitä on tehty ties kuin monta mä sellaista. Mä veikkaan, että yksi teki. Ja sitten sit kaikki muut näki koska, sen ja meni tekemään. Niin, koska se oli sanottu tosi hyvät näyttökerrat. Ja se oli semmoinen joku salattu helmi, salainen joo ravintola ja Helsingissä. Ja sitten mä naurattaa, kun nyt on tullut silleen varmaan 5 TikTokia silleen salattu helmi silleen. Tämä ei ole kuule enää nyt mikään salattu. Tämä osteri niin kuin on revitty auki ja helmet on varastettu. Siis kyllä. Mutta se on niinku oikeasti vähän syrjässä, että mä kyllä ymmärrän, miksi on tavallaan salattu helmi. Niin. Pitää jaksaa tulla tänne Katajanokalle asti. Niin, mutta siinä on ihan jotenkin semmoinen pieni pariisivi fiilis. Niin on kyllä, mä oon samaa mieltä. Joo, pitää nyt katsoa, mikä ne syysmenu on ja sitten käydä testaa, koska siellä vaikutti myös olevan ihan fiksut hinnat. Ja kun se on tässä ihan meidän lähellä, niin mä en tiedä, miten siellä on silleen esimerkiksi, tai mihin, milloin se on auki, mutta jotenkin kun se näyttää se piha, kun siinä on semmoiset pienet, semmoiset marmoriset pöydät ja sitten siinä on just semmoiset pariisihenkiset tuolit. Mm. Se näyttää siltä, että no, olisi kiva mennä silleen, että olisi vähän syksy. Sitten mulla olisi trenssi päällä, mä menisin siihen. Mä ottaisin siitä jonkun laten ja menisin siihen ulos juomaan sitä. Ja sitten lukisin jotain kirjaa ja se olisi rauhallista. Sun mutta pitää toteuttaa tämä. Mä en tiedä, saako se latteen. Otetaan kotoa takeaway kahvin mukaan ja mennään siihen istustelemaan. Ja et voiko sinne mennä tolleen niin kuin, tiedätkö, kahvila hengessä? Mä en tiedä. Pitää selvitellä. Vai heittääks ne mut pihalle? Ne todennäköisesti heittää sun niskapärsä otteella ulos. Mun oma suosikkiravintola on Bastard Burgers. Mä arvasin tän, siis mä oisin voinut niin kun arvata melkein nää kaikki. Se on niin hyvä. Se on Helsingissä Mikonkadulla, siinä vanhan Amarillon kohdalla, tai siinä lähellä. Onkohan se niinku Ateneumin takana? Ja me löydettiin tää, kun me oltiin kuvaamassa viime joulukalenteria. Kyllä. Me oltiin, mikä se oli, AX Hotel, vai mikä sen nimi oli? Joo, mun mielestä on AX. Jätkäsaaressa anyway, semmoinen tosi kiva. Semmoinen taidehenkinen. Nykytaidehenkinen hotelli. Kyllä. Me tilattiin tuolta ruokaa sinne, koska kuulosti niin hyvältä. Ja mä en muista, että näkyykö se siinä niin kuin joulukalenterissa, mutta me oltiin shokissa siitä, miten hyvää se oli. Sitä ainakin mä kuvasin ne annokset ja ne, siis se oli taivaallista. Ja mä en muista, että oltiinko me sitten käyty enää sit uudestaan siellä sen jälkeen sunkaan, mutta kun menin Ruotsiin, niin siellä oli aika monessa paikassa Bastard Burgers, koska no, ruotsalaiset tekee kaiken paremmin ja se oli siis ruotsalainen ketju. Oikein ja se on ärsyttävää. Se on inspiroivaa. Mä aloitan olla Bianca Ingrossoja. Okei. Okay. Me otetaan tää inspiraationa, ei kateutena, paitsi se, että Loreen voitti eikä kääriä. Anyway, vieläkin silleen not over it. Sitten mä vein mun parhaan ystävänkin sinne ja me kiljuttiin, koska se oli niin nannaa. Ja nyt me saadaan helposti tilattua. Ja mä oon myös käynyt hakemassa sitä meille ja me ollaan syötetty sitä meidän ystäville ja kaikkea. Se on oikeesti, siis niillä on mun mielestä, minun my opinion, maailman parhaat hampparit. Se on siis niin hyvää, suosittelen etenkin London ja New York burgereita, ja sit niillä on oikeesti niin hyvät semmoset animal style friesit, että siihen tulee kaikkea siinä niin kun on kunnolla soosia siihen tulee kunnolla päällä. Soosi, juusto, siis oikeesti ihan kaikkea niiden ranskalaisten päälle. Ja mikä parasta on se, mitä mä ajattelin nyt seuraavaksi, me voitais testaa Jannenkaan esimerkiksi vaikka viikonloppuna, kaiken saa vegaanisena. Sä saat ne semmosel beyond pihvillä, eli semmoisella vegaanisella pihvillä, ja sit sä saat myös ne animal style friesit vegaanisena, niin meidän pitää kokeilla ne nyt. Mä oon itse syönyt monta kertaa sen hampparin. Mä en usko. Mutta mä oon itse testannut monta kertaa sen hampparin vegaanisena, se on ihan sika hyvää. Yeah. Niin oikeasti suosittelen niin lämpimästi, jos te rakastatte bursaa, niin teidän pitää mennä Bastard Burgersiin. Se on oikeasti maailman herkullisinta. Viimeisenä suosikkina Janne. Mikä on sun tämän hetken suosikki juoma?
Mä oon ehkä vähän tylsä, koska mulla on sama suosikkijuoma, mikä mulla on ollut, en tiedä edes mistä lähtien, mutta kyseessä on siis Novellen tällainen mango ja guava. Onko se mango ja guava? Siis Janne varmaan kussee Novellen mango guavaa. Siis kyllä, mulla tulee mango guavaa joka reiästä, koska... Se oikein suihkuu poreilleen. Se suihkuu poreilleen, koska siis se on niin nannaa. Meillä on sitä sellaisin niin... isona pullona, meillä on puolen litran pullona, meillä on tölkkeenä. Siis koska... kaikessa missä muodoissa, niin Janne haluaa sitä. Silleen, tölkkeä, niitä voi juoda silleen niin kuin kotona. Mutta sitten semmoisessa puolen litran pullossa, niin jos sä lähet jonnekin. Helppo ottaa mukaan. Niin helppo ottaa mukaan, sillä sä voit aloittaa juomaan se silleen, vaikka samalla kun sä laittaudut, ja sitten sä voit ottaa sen pullon mukaan, ja sitten juoda sen loppuun jossain muualla. Täydellistä. Mm. Mun suosikki on Celsiuksen Strawberry Lemonade energiajuoma. Se on oikeasti yksi nautinnollisimmista energiajuomista, mitä mä tiedän. Sitä. Siis mä kusen ja ripuloin sitä. Se on niin hyvä. Siis se maistuu semmoisen ihanan mansikkaiselta. Se on oikein semmoinen niin poreilevan mansikkainen nannus. Mut sit siinä on semmoinen pieni hento sitruunainen happamuus. Se on oikeasti ihan sikahyvää. Ja mä just tänään googlailin, että mistä sitä voisi saada edullisesti, koska se kuitenkin maksaa joku reilu 2,5 € kaupassa. Niin joku, oliko se Protein Company tai joku My Protein Company, joku siis tämmönen, jonka kanssa tosi monet tämmöiset fitness-tyypit tekee yhteistyötä, niin niillä oli sitä lavana, ja se oli vaan silleen niin kuin, tuliko siinä 24, ja ne maksoi vaan 1,50 € kappale. Siinä on viikoksi energiajuomat. Siinä on päiväksi, noin. Mutta mä melkein tilasin, mutta mä en sitten tilannut sitä, vaan mä kokeilin jotain muuta makua, koska mä sain vielä halvemmalle joltain muulta brändiltä kuin Celsiukselta, kun mä tänään tilasin. Mutta mä melkein tilasin niitä, ja ensi kerran mä ehkä teen niin, mutta oikeasti... Mä en ehkä siis edes voi ostaa sellaista tänne, koska sit mä joisin niitä varmaan 2 päivässä, mikä on siis todella alarming. Koska mä oon niin kun, mä haluaisin nyt vähän silleen vähentää kofeiinin käyttöä. Ja tiedätkö, ei liikaa kofeiinia. Mutta se on oikeasti parasta. Jos tykkäät energiajuomista, ei pitää testata. Mutta on jännä silleen, koska ei ole montaa semmoista juttua, mistä sä niin kun, tai mitä sä rakastaisit, ja sit mun mielestä se maistuu tosi tosi pahalle. Maistatko sun mielestä mukaan tosi tosi pahalle? Ja mun mielestä niin kun, kaikki tollaset energiajuomat, jotka ei maistu siltä, kun nuolis paristoja, eli... Semmoiset energiajuomat. Niin, vähän niin kuin Red Bull ja mitä näitä on. Kaikki tollaset erikoiset, niin ne maistuu aina semmoiselta laimeelta mehukatilta. Janne ei voisi olla enempää väärässä. Mä oon täysin oikeasti. Ne maistuu semmoiselta laimeelta mehukatilta. Sitten mä vaan niin kuin, silleen, että mulla tekee hankalaa juoda. Se on outoa, koska meillä on muuten melkein samanlainen makuaisti. Niin mä oikeasti toivon, että monet niin kun tekisi oman listan näistä samoista kategorioista ja kirjoittaisi sen Olohuone by Janne ja Valtteri YouTube-kanavalle tämän videon tai tavallaan tämän jakson videon kommentteihin, koska mulla olisi niin hauska nähdä, mitä kaikkea lempijuomia tai ruokia teillä on. Etenkin mua kiinnostaa kaikkien lemppariherkut. Ja oikeasti arkiruuat myös, silleen let me know, ja myös pahe. Ja oikeastaan sarjat, ja siis elokuvat, ja kaikki, siis biisit myös. Please, jos te jaksatte, käykää kirjoittamassa, koska se olisi mun mielestä niin hauskaa. Ja voidaan inspiroitua toisistamme. Ja kertokaa myös, jos te haluaisitte, että me tehdään tämä jakso uudestaan vaikka ensi keväänä tai jotain, koska mun mielestä on tietenkin hauska silleen aina. Niin kuin reflektoida, että mitä sillä hetkellä on ollut niin suosikkeja. Ja silleen palata niihin kans myöhemmin. Kiitos ihan super paljon, että kuuntelitte ja toivottavasti myös katsoitte YouTubesta tämän jakson. Me kuullaan ensi viikolla! Se on toodaloo! Moi moi!